Moi! Siitä on pari viikkoa aikaa, kun mä perustin mun YouTube-kanavan ja kerroin ja esittelin teille sen idean, mikä mulla on tämän Tanssii tähtien kanssa -ohjelman suhteen. Kiitos teille, mä oon saanut hyviä ehdotuksia tästä, että miten tätä konseptia voisi kehittää ja jatkaa. Ja näin ollen mä olenkin saanut tänne rinnalleni aivan upean tanssijan, ihanan Tiia Elgin, jonka kanssa me ehkä aiotaan jatkossa parin viikon päästä alkavaa ohjelmaa vähän analysoida. Vai mitä? Näin on. Että saa nähdä mitä tuleva tuo tullessaan. Mulla ei sinänsä ole vielä mitään odotuksia tai ajatuksia, mutta mä ainakin innolla odotan, että TTK alkaa. Eli Tiia, oliko sulla jotain mielessä? Olipa hyvinkin. Kerro. Kuule, lähdetään nyt tanssisalille. Ei elekkari. Ja me kuvataan kaikki 10 tanssia ja niistä on sellaiset esittelypätkät meidän katsojille. Okei. Eli 5 vakiotanssia, 5 lattaritanssia, lyhyet klipsit ja esittelyt siitä, että mitä nämä tanssit on ja ennen kaikkea se, että mitä teidän katsojien kannattaa katsoa niissä, kun nämä tähtitanssiparit tulee tanssimaan niitä. Eli mihin seikkoihin kannattaa kiinnittää huomiota. Kyllä. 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 Nähdään viimeistään pari viikon päästä, eikä vaan milloin live-lähetykset alkaa. Sitä ennen me laitetaan teille materiaalia näistä tansseista ja mitä me nyt ikinä tässä keksitäänkään parin viikon aikana. Mitäköhän me keksitään? Niin. Ehdotuksia saa myös laittaa tulemaan, jos tulee jotain mieleen. Nyt tanssisalille treenaamaan ja sitten viimeistään palataan tällä sohvalla. Rock and peace and dance. Jätetään tuo, mitäkö me keksitään? Turha Tinderistä löytyykö? Playeri meininki. Kaikkia nuoria tyttöjä tänne tulee, saa nähdä ketä pääsee sunnuntaisin keskustelemaan mun kanssa tanssista. Niin.